Hyvää huomenta. Tässä uutiset tänään 20. marraskuuta 2030. Tekoäly on korvannut viimeisenkin nuorisotyöntekijän Suomessa. Kuulemme haastattelussa viimeisen nuorisotyöntekijän jäähyväiset ja seuraamme hänen tekemää perehdytystä robotille. Sosiaalisen median kuplat ovat levittäytyneet verkosta muualle. Kuplan jäsenet merkkaavat oman kuplansa hihakoristeella, josta tunnistaa, mihin kuplaan kukakin kuuluu. Muiden kuplien jäsenille ei tuttuun tapaan jutella, mutta törkeyksiä voidaan huudella kadulla törmätessä. Tänään aamulla järjestettiin ensimmäinen valmistujaisjuhla digitaalisen johtamisen linjalta. Valmistuneille koulutuksessa opiskeltiin muun muassa ennustamaan tulevaisuutta sähkövirtojen avulla. Ja lopuksi saman tiedon mukaan. Tältäkö näyttää Suomi ja nuorisotyö vuonna 2030?